Minä en nyt valitettavasti yhtä tiedä, mikä niin kuin tupela on mennyt sieraimeen. Se video, minkä eilen iltapäivällä julkaisin, eli perjantai-iltapäivänä, niin siitä on porukka laittanut nyt viesti ja kommentti on tullut paljon, että se ei anna niin kuin tupea avata sitä. Ja se varoittelu on jostain ahistavasta sisällöstä. Ei ottaa tämmöistä. Ja mullekin oli tullut siitä silloin iltapäivällä Tupelta sähköpostiviesti, että olemme huolissamme sinusta ja kaikkia auttavan puhelimen numeroita ynnä muuta vastaavaa. Ja sitten oli tullut vielä niin kuin eilen illalla myöhemmin semmoinen hyvin uhkaavaan sävyyn kirjoitettu viesti Tupelta. Ja siinä oli niin kuin rimpsuja lakitekstejä, että siihen pitäisi niin kuin laittaa jonkun lain perusteella tekstit siihen videoon ja bla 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 kaikkeen. Niin sen takia nyt piilotin sitten sen videon, teivät vittu blokkaa koko kanavo ja en niin kuin yhtä ymmärrä, mistä siinä on kysymys, minkä takia ne tuolleen blokkaa sen videon, eivätkä anna niin kuin porukoiden kahtoa sitä. Et minun mielestä siinä ei ollut mitään. No joo, saattaa niin kuin jotakuta ahistaa. Onhan se tietysti silleen, se on elämäntarina. Niin kuin on ollut tosi, tosi monta tämmöistä on niin kuin kertonut aiemminkin. Eikä siinä minusta ole yhtä sen enempää niin kuin sen järkyttävämpiä juttuja kuin niissäkään muissa. Mutta en voi tietää, mikä siinä niin kuin oli tupella takana. Pitää saunan lämmitystä. Perkele, tuo pitäis sijaitte vähän luukku. Siellä on helvetin räntä saettu pihaa. Mut joo, en tosiaan tiedä, mikä siinä tupella on mennyt nyt sieraamme. Ei ole ikinä minkään videon kohdalla aikaisemmin tämmöistä tapahtunut. Mutta nyt tapahtui näköjään.